Valtatie 12 on keskeinen osa Salpausselän liikennekäytävää ja kuuluu osana Euroopan komission päättämään Suomen kattavaan TEN-T-liikenneverkostoon. Valtatie 12 Raumalta Tampereen ja Lahden kautta Kouvolaan ja sen jatkeena Valtatie 6 Lappeenrannan suuntaan muodostavat Suomen merkittävimmän poikittaisyhteyden pääkaupunkiseudun ulkopuolella. Yhteys on toinen kansainvälisen liikenteen päätieyhteys itärajan rajanylityspaikoille ja merkittävä teollisuuden ja elinkeinoelämän kuljetusreitti. Valtatie 12 on Lahden kaupungin läpikulkevan valtakunnallisen liikenteen sekä kaupunkiseudun kuntien välisen asiointi- ja työmatkaliikenteen väylä. Nykyisen valtatien liikenteestä aiheutuu haittaa alueen asutukselle. Tie ruuhkautuu ajoittain vaikeuttaen kuljetusten sujumista. Nykyinen valtatie 12 sivuaa Lahden kaupungin keskustaa kulkien tiiviin kaupunki- ja taajamarakenteen sisällä estäen maankäytön täysipainoista kehittämistä. Tie sijoittuu keskeisten pohjavesialueiden päälle ja liikenteen aiheuttamat riskit pohjavedelle ovat suuret. Lahden eteläisen kehätien tiesuunnitelmavaihetta on edeltänyt poikkeuksellisen monivaiheinen suunnittelu- ja päätöksentekohistoria. Vaihtoehdot ovat olleet nykyisen tien parantaminen, Renkomäen vaihtoehto sekä Launeen vaihtoehto. Launeen vaihtoehto on todettu liikenteen, talouden, maankäytön ja ympäristön kannalta esillä olleista vaihtoehdoista toteuttamiskelpoisimmaksi. Siihen on varauduttu alueen kaavoituksessa. Liikenteen siirtyessä ohikulkutielle voidaan Lahden keskustan asumisen ja elämisen olosuhteita parantaa. Valtatie parannetaan uudessa maastokäytävässä korkealuokkaiseksi päätieksi Soramäestä Kujalaan noin 13 kilometrin pituisena. Siihen kuuluu 5 eritasoliittymää, 2 tunnelia, katu- ja liittymäjärjestelyitä sekä meluntorjuntaa. Uusi kehätieyhteys sijoittuu paikalleen luontoa kunnioittain ja mahdollisimman vähän asutusta häiriten. Hollolassa väylä sijoittuu metsäiseen maastoon ja Lahdessa keskelle rakennettua kaupunkiympäristöä maankäytössä sille varattuun tilaan. Tien suunnittelussa on otettu huomioon ympäristön esteettömyys, ekologisuus, ympäristön suojelu ja laadukas väyläestetiikka sekä kulkumuotojen tasapuolinen kehittäminen. Tien suunnitteluun on kuulunut luontoselvitykset, jotka vahvasti ovat ohjanneet ratkaisuja. Kehätie alkaa lännessä Soramäen eritasoliittymästä, joka on Hollolan kunnan pääliittymä. Nykyinen valtatie vapautuu kaduksi maankäytön tarpeisiin. Kehätie rakennetaan ensivaiheessa yksiajorataiseksi, Soramäestä Okeroisiin. Tie sijoittuu länsipäässään rakentamattomille metsäalueille ja peltojen liepeille, mutta toteutuessaan mahdollistaa uutta maankäyttöä. Väylän linjauksessa ja ratkaisuissa on vahvasti luontoon liittyvät arvot mukana. Näitä ovat muun muassa riistalle sopivat alikulkusillat ja uhanalaisille kasvi- ja perhoslajistoille soveltuvat paahdeympäristöt. Nostavan eritasoliittymään tukeutuu muun muassa tuleva logistiikka-alue. Eritasoliittymään rakennetaan Saukolle suuri alikulkuputki. Pitkät maisemasillat ja avarat vesistösillat toimivat tärkeinä ekologisina käytävinä eläimistölle. Oikorata ja Vähäjoen korkea pitkä silta muodostavat yhden tärkeistä ekologisista käytävistä valtatien poikki. Patiokallion kohdalla tie toteutetaan aiemmista suunnitteluvaiheista poiketen avokallioleikkauksena. Mäenharjan ulkoreitti yhdistyy sillalla. Heti Patiokallion itäpuolelle Luhdanjoen kohdalle rakennetaan lähes 300 metrin pituinen maisemasilta, joka turvaa maiseman avautumisen peltoalueille ja ekologisen reitin uuden tien alla. Melua torjutaan sillalla läpinäkyvin meluestein ja maisema avataan myös tiellä liikkujille. Vähäjoen ja Luhdanjoen korkeat ja pitkät maisemasillat ovat myös väyläestetiikan ja väyläarkkitehtuurin erityisiä kohteita.
Okeroinen on historiallinen peltoaukea, jonka eteläreunaa tie sivuaa. Nykyiset yksityistiet ylittävät valtatien. Tie Soramäestä Okeroisiin on osa tulevaa erikoiskuljetusten verkkoa, ja sillat rakennetaan yli 7 metrin korkeuteen. Okeroisten eritasoliittymä kytkee Alaokeroisten tien kehätiehen. Tie muuttuu 2-ajorataiseksi eritasoliittymän alueella. Vaikka eritasoliittymän väylät risteävät useissa kohdin Porvoonjokea, on kulkuyhteydet ihmisille ja pieneläimistölle turvattu siltojen alla. Hollolassa väylän teemaväri on punaruskea ja siirryttäessä Lahteen se vaihtuu siniseksi. Teemavärit toistuvat kaiteissa, meluesteissä ja tunnelien suuaukoilla. Asutus suojataan liikennemelulta meluvalleilla, meluseinillä ja melukaiteilla. Melusuojauksia rakennetaan yli 5 kilometriä. Suurin osa melutorjunnasta rakennetaan Lahden alueelle. Meluseinien arkkitehtuuri on ilmeltään hillittyä ja selkeää. Brändivärinä on sininen. Metsähennalassa on ylijäämämaa-ainesten sijoittamisalue, joka viimeistellään kaupunkipuistoksi. Uusi tie ylittää useita joki- ja purouomia. Sillat ovat avaria ja niiden alle toteutetaan kulkureittejä ihmisille ja eläimille. Sillat edellyttävät joitain vähäisiä uomien siirtoja. Nykyinen Helsingin tie ylittää rakentamisen ensivaiheessa valtatien ja rampit rakennetaan myöhemmin. Kehätielle rakennetaan 2 tunnelia. Ne mahdollistavat alueiden laadukkaan virkistyskäytön myös tulevaisuudessa. Patomäen kohdalle tehdään noin 0,5 kilometriä pitkä betonirakenteinen tunneli, joka suojaa molemmin puolin olevaa asutusta melulta ja liikenteen haitoilta. Tunnelin päälle kunnostetaan ja rakennetaan monipuolinen lähivirkistysalue harjoituskenttäalueineen, aurinkorinteineen ja muine varusteluineen. Tunnelien suuaukot ovat keskeisiä väyläarkkitehtuurin kohteita. Ne ovat huolella sovitettu ympäröivään maastoon ja maisemaan, ja tästä syystä suuaukkojen ratkaisut poikkeavat toisistaan. Patomäessä korostuvat kaupunkimaiset elementit, kuten sininen erikoiskaide, muotoilut betonipinnat sekä istutukset. Uudenmaankadun uusi eritasoliittymä liittää Launeen alueen uuteen kehätiehen. Kaikki kehätien eritasoliittymien sillat erikoisvalaistaan. Launeella erikoisvalaistus toimii keskeisenä taideaiheena pimeään aikaan. Launeella tie sijoittuu tärkeälle Lahden pohjavesialueelle. Haitallisten vaikutusten estämiseksi pohjavesialueen kohdalle tehdään vesitiivis pohjavesikaukalo ja muita suojarakenteita. Tie on täysin eristyksissä pohjavesialueesta. Liipolan alue alitetaan noin 1 kilometrin pituisella kallio- ja betonitunnelilla. Kalliotunnelin päällä nykyinen asutus ja tärkeä virkistysmetsä säilyvät ja lyhyen betonitunneliosuuden kohdalle luodaan avoin puistomainen alue metsän keskelle. Liipolassa tunneleiden suuaukkoja hallitsevat kallioleikkaukset, uudet istutukset sekä taustalla kohoava säilyvä puusto. Tunneleiden turvajärjestelmät ulottuvat laajalti Lahden seudun tieverkolle. Valtatiehen 4 liitytään Kujalan eritasoliittymässä, josta muodostuu tärkeä liikenteen solmukohta. Suuret valtateiden väliset liikennevirrat yhdistetään suorilla rampeilla, mahdollistaen sujuvan liittymisen. Maankäytön yhteydet kulkevat vanhan radankadun kautta. Valtatielle 4 tehdään lisäkaistat molemmille ajosuunnille Joutjärven liittymään saakka. Patomäen ja Liipolan tunnelien liikenteen sujuvuuden ja turvallisuuden varmistamiseksi
Tunnelien vaikutuspiirissä oleville tieverkoille toteutetaan liikenteen hallintajärjestelmä. Uusi moottoritie parantaa liikenteen sujuvuutta ja turvallisuutta merkittävästi. Tiejaksolla arvioidaan kuolemaan johtavien onnettomuuksien vähenevän noin 26% ja henkilövahinkoihin johtavien onnettomuuksien 24%. Yritysten ja elinkeinoelämän kuljetuskustannuksissa saavutetaan merkittäviä säästöjä. Kehätien rakentaminen tukee kaupunkiseudun teollisuutta ja palvelujen saavutettavuutta sekä lisää yritystoimintojen sijoittumisen houkuttelevuutta Lahden seudulla. Kehätie vahvistaa Lahden seudun logistista asemaa osana Helsinki, Tampere, Lahti, Pietari, Moskovaradan varteen muodostuvassa kasvukäytävässä. Läpikulkuliikenne poistuu keskustasta. Valtatie 12 vapautuu kaduksi ja jaksoa voidaan kehittää maankäytön ehdoilla. Alueella on useita merkittäviä maankäytön suunnitelmia, jotka ovat sidoksissa kehätien rakentamiseen. Niistä merkittävin on koko maakuntaa ja kansainvälistä liikennettä palvelevan Lahden matkakeskuksen ja sen lähialueiden kehittäminen. Pohjavesialueiden pilaantumisriski alenee ja asuinviihtyvyys paranee. Jalankulun ja pyöräilyn sekä joukkoliikenteen olosuhteet paranevat. Tierakentamisen alle jää yksi omakotitalokiinteistö Okeroisissa ja muutama teollisuusrakennus Launeella. Tien estehaittaa vähennetään useilla silloilla ja kahdella tunnelilla. Kehätien varteen tehdään tehokas meluntorjunta, jolla lievennetään uudesta tiestä aiheutuvia vaikutuksia. Kevyen liikenteen yhteyksiä parannetaan. Lahden eteläinen kehätie on nimetty liikennepoliittisen selonteon suunnittelua ohjaavaan ohjelmaan vuosille 2016-2022 keskeisten pääväylien parantamiskohteisiin. Näiden kohteiden suunnitteluvalmiutta edistetään. Hankkeen toteuttamisesta ei ole päätöksiä, mutta aikaisintaan rakentaminen voi alkaa vuonna 2017.